Kristityn asenne Pyhän Jumalan edessä tulee ilmi huudahduksessa Herra, armahda. Yhteistä rippiä seuraa usein lyhyt kiitosrukous syntien anteeksi antamisesta ja joskus päivän psalmin laulaminen tai lukeminen. Sen jälkeen seurakunta laulaa yhdessä Herra, armahda -hymnin, kreikaksi Kyrie eleison. Se on Jumalan palveluksen vanhimpia osia, peräisin jo 300-luvulta. Saatat ihmetellä, miksi pyydämme armahdusta melkein heti sen jälkeen, kun olemme saaneet synnin päästön. Tämä korostaa sitä, että elämme jatkuvasti armahduksen varassa. Herra, armahda ei kuitenkaan tarkoita vain anteeksiantamuksen pyytämistä, vaan pyyntöä Jumalalle, että hän auttaisi, kuulisi rukouksemme ja katsoisi puoleemme.